Mitä syntyy, kun yhdistetään puuhake nurmi tai heinä? Tämä voisi olla tuorettakin, mutta meillä oli nyt viimevuotista paalissa, koska ollaan semmoisessa vaiheessa kasvukautta, että vielä ei tuoretta saa. Ja sitten tämmönen ei kauppakelpoinen pienjyväinen kevyt vilja. Nämä kaikki raaka-aineet on nyt hyvin kasteltu. Näistä on sekoitettu mikrobikomposti. Ja siinä sitä on nyt pari tuommoista parin kuution mikrobikompostia. Eli tavallaan semmoista kasvualustaa, missä nyt sitten mikrobit alkaa kasvaa ja sitten me voidaan, kun se komposti on riittävän hyvin mikrobeilla tavallaan täynnä mikrobeita, niin sitten siitä voidaan uuttaa ne mikrobit ja ajaa esimerkiksi ruiskulla peltoon edistämään sitä kasvin terveyttä ja sitten toisaalta sitä maaperän ravintoverkon palauttamista. Mielenkiintoinen projekti alkamassa tai alkanut. Katsotaan mihin tämä vie.